kun kuulet taaratäin, joita sateeksi luulet. Kuljen ulkona valossa, kasvoillani voin tuntea tuulet. Ei sitä tuntenut talossa, johon palaa ei koskaan luulen. Enkä kerrossa minnekään, ei missään. Tule minun luokseni, minun luokseni. Voi taara ja paperilla äläki suutu, ei missään asiat, missään muutu. Ei se, että meillä oli hetkemme, eikä se, että meillä oli hetkemme. Voi tuuli kylmästi, kutittaa selkäsi eteenpäin työntä. Älä siis pelkää, älä huoli siitä, sillä meillä oli hetkemme. Muista, että meillä oli hetkemme. Illan ottelu, jonka ässä tietysti voitti ja kaata paikallisesti. Niinpä kuuluukin. Mika Pieniniemi. Hei. Yllätysvieras. Isona ihmisenä mä oon itkenyt ainakin yhden kerran. Ja se sattui silloin, kun Kalpan kanssa noustiin. Siitä on aikaa, siitä nousti liikaa. Ja Saku Kuosmanen kävi estraadilla ja laulo. Siihen kohtaan meitä kaikkia suomalaisia yhdistävänä. Voinko sanoa? Ihana kappale, mutta me ei voida... Joo, ei voida tässä kohtaa Sakulta ainakaan pyytää Finlandia, vaikka se olisi niin kuin ainut oikein, kun voitettiin tämä Lukko! Tällä kohtaa Finlandia olisi totta kai ainut oikein biisi, mutta mä ymmärrän, että Sakulla on tietyt paineet sen laulun esittämiseen ja pienet rajatkin, mutta Saku tulee esittämään seuraavat terveisensä teille, rakkaat ystävät. Kiitos! Hyvä pari! Joo, täytyy sanoa pari sanaa. Hyvä ässä. Tässä kolmessa ei tosiaan ehkä kannata nyt ruveta Finlandia vetää, mutta luonnon suulta mä voisin vähän imitoida. Sitten me voimme tämän Finlandian sitten finaalissa. Ihan varma. Jokaisen ruoan suuta pitää imitoida, se on ihan hölmiä jätkä. Se on muuten mukava jätkä. Se on ne saatana lyhyet jalat, ettei se pärä. Varsinkin nyt on niin paljon lumi. Nyt lähtee. Joskus huikommin pelit menetin, mutta pelit kultaa tai kataa. Mutta Kalpa ässä. Aattelin ihan omalle kohdalle. Se teille fanit, hei ässäfanit on pakko kertoa. Mä kerron myös jätkille äsken täällä, että mä oon ammatiltani lauleja ja sattui sillä tavalla silloin, kun HPK ja S pelastetaan finaalisarjaa. Eli ihan mieletön juttu. Silloin kun se varmistui se tilanne, niin HPK on maalivahti valmentaja, joka on mun helvetin hyvä ystävä. Kaarella Jari soitti, että Saku, tuutko laulaa Finlandia?
Mä sanoin, että no kylläkään se pitää totta kai mä tuun, se on mun ammatti. No puoli tuntia siitä, niin helvetin hyvää ystäväni Kari Takko soitti, että tuolla ollaan Finlandialla. Ja mulla oli pakko sanoa Karille, että sori, nyt myöhästyt vittu vähän vaille puoli tuntia, mutta olisipa tullut Poriin. Mutta hei, ehkä parempi kuitenkin niin, koska teillä on Olli Lindholm. Ja silloin kun mä Hämeenlinnan hallissa, kun te meukasitte siellä ja veditte sitä showta, niin vittu te olette kyllä ihan mahtava fani jengi. En osaa sanoa.